Tänään me tehdään 120 litraa pihlajanmarjakiljua minuutissa. Ihan ensin sä poimit sittarin pihasta niin kauan pihlajanmarjoja, kunnes joku idiootti soittaa poliista. Sun pitäisi saada 20 kiloa, mä sain vaan 14. Sit sä pakastat ne ja opettelet sillä aikaa soittaa haitariin. Heitä pönttöön 10 kiloa omenaa, ja nyt jos sun tekee mieli mussuttaa noiden omenatten pilkkomisesta, niin mä luulen, että saatat olla selvinpäin ihan hyvä tyyppi. 10 kiehuvaa vettä ja vaniljatanko ja sekoita. Sitten lisätään pihlajanmarjat joukkoon, mitkä mä mehustin, koska mä en jaksanut siivota niitä. Sä voit tehdä samaa. Sitten pektolaasi ja 100 litraa fiineintä hervannan vesijohtovettä. Aamulla vasta hiivat sekaan. Odotetaan joku 2 kuukautta. Tämän jälkeen ota käyneet omenat pois ja yritä tänään olla vähän vähemmän pettymys. Sitten uunitetaan savustuslastuja sekaan ja laitetaan vielä vahvempi hiiva. Eli toi mun hiiva, se on ihan täytetty tähän hommaan. Otetaan kuukaus, kirkastetaan kitosaanilla ja piihapolla, lapotaan ja maistetaan ja maustetaan. Tässä hommassa hauikset kasvaa, kun tää pönttö on täystä painaa enemmän kuin antsa. Nyt viimein pullotetaan. Mä käytän tässä kuminuijaa ja puuhalkoa. Laitetaan kutistuskapsylit, etiketit, sitten aletaan availemaan pulloja. Ja nyt jos sä innostuit tästä mahtavasta taideharrastuksesta, niin kaikki mitä sä tarvit aloitukseen löytyy mun verkkokaupasta kiljuneuvos.com. Kiitos kun katsoit.